Hei ja tervetuloa kuuntelemaan meidän podcastia. On mukavaa, että olet täällä tänään. Minun nimeni on Mikko, olen 32-vuotias ja asun Joensuussa, Itä-Suomessa. Olen kotoisin Helsingistä, mutta muutin tänne muutama vuosi sitten työn takia. Kun muutin Joensuuhun, kaikki tuntui aluksi uudelta. Kaupunki oli pienempi kuin Helsinki, mutta samalla rauhallisempi. Nyt tuntuu, että tämä paikka sopii minulle hyvin. Hei kaikille, minä olen Laura. Olen 29-vuotias ja asun myös Joensuussa. Olen syntynyt Turussa, Länsi-Suomessa. Muutin Joensuuhun työn vuoksi noin 2 vuotta sitten. Minulle muutto oli iso muutos, mutta hyvä muutos. Täällä elämä on hitaampaa ja minä pidän siitä. Minusta tuntuu, että minulla on enemmän aikaa itselleni. Tänään haluamme kertoa vähän meidän arjesta, elämästä ja työstä Suomessa. Ehkä sinä opit samalla uutta suomen kieltä ja suomalaista elämäntapaa. Aloitetaan aamusta. Minun päiväni alkaa yleensä aikaisin. Herään noin kello 6:30. En ole aamuihminen, joten herääminen on joskus vaikeaa. Mutta kun juon kahvia, kaikki tuntuu jo paremmalta. Minä herään yleensä kello 7. Aamulla teen asiat rauhassa. Juon kahvia, syön aamupalan ja katson hetken uutisia tai kuuntelen musiikkia. En pidä kiireestä aamulla, koska se vaikuttaa koko päivään. Aamulla haluan olla hetken hiljaa. En katso heti puhelinta. Se auttaa minua aloittamaan päivän rauhallisesti. Työpäiväni alkaa kello 8. Työskentelen IT-alalla ja teen toimistotyötä. Suurin osa työstäni on tietokoneella. Työ on joskus haastavaa, mutta pidän siitä, koska opin koko ajan uutta. Minun työni on hyvin erilainen. Työskentelen päiväkodissa lasten kanssa. Työ on fyysistä ja joskus raskasta, mutta myös hyvin tärkeää ja merkityksellistä. Lapset tuovat paljon iloa arkeen. Millainen on sinun työpäiväsi, Laura? Työpäiväni alkaa yleensä aikaisin. Päiväkodissa päivät ovat erilaisia. Joskus on rauhallista, joskus hyvin kiireistä. Mutta pidän siitä, että jokainen päivä on vähän erilainen. Minun työpäiväni on usein samanlainen. Teen töitä arkisin kello 8–4. Työpäivän jälkeen olen joskus väsynyt, mutta yritän silti tehdä jotain mukavaa. Töiden jälkeen menen yleensä kotiin. Teen ruokaa, siivoan vähän ja lepään. Joskus käyn kävelyllä tai tapaan ystäviä. Illalla en halua tehdä mitään raskasta. Minäkin pidän rauhallisista illoista. Katson televisiota, kuuntelen musiikkia tai luen uutisia. Joskus käyn kävelyllä luonnossa, varsinkin kesällä ja syksyllä. Luonto on minulle todella tärkeä. Metsät ja järvet auttavat minua rentoutumaan. Suomessa luonto on aina lähellä ja se on yksi parhaista asioista täällä. Viikonloput ovat minulle aikaa levätä. Lauantaisin käyn usein saunassa. Sauna on tärkeä osa suomalaista kulttuuria. Se auttaa kehoa ja mieltä. Minäkin rakastan saunaa. Viikonloppuisin yritän viettää aikaa perheen tai ystävien kanssa. Joskus teen vain pieniä asioita, mutta ne tekevät minut onnelliseksi. Suomessa elämä ei ole aina helppoa, mutta se on tasapainoista. Työ, vapaa-aika ja lepo ovat tärkeitä. Arki koostuu pienistä asioista. Juuri näin. Ei tarvitse aina tehdä suuria asioita. Pienet hetket, rauhallinen elämä ja hyvä arki ovat tärkeitä. Kiitos, että kuuntelit meidän podcastia. Toivottavasti sait tästä jaksosta hyvän kuvan suomalaisesta arjesta. Toivottavasti opit myös uutta suomen kieltä. Nähdään taas seuraavassa jaksossa. Kiitos ja hei hei!